Se on tseenare ja mukavaa lauantaita, vappu lähenee. Hei, mä otin tänään testiin tämmönen kuin Gold IPA, kultainen IPA. Olut ja suomalaista laatutyötä, oluttyyppi. Ja 5%. Puolen litran Experimental Beer IPA. Ja se on Olvin tekemää olutta ja en ole koskaan maistanut, mutta tänään maistetaan. Tämä on siinä sanottu IPA-testi. Kokeillaan, mitä se maistuu. Cold IPA. Jännä maku. Tämä ei ole niinku laageri, mutta tämä on semmoinen mallasjuoma. Kyllä näitä yhä juo, mutta ei näitä, tässä niinku, näitä kymmentä voisi vetää perän jälkeen, mutta en tiedä. Voisiko olla jonkun ruuankaan ihan hyvä? Ollut vaikka makkaran kanssa, sopii hyvin. Jännä maku. Maistakaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.